Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan Myltsin kanssa nyt täällä keräämässä näitä kuusenkerkkiä. Nythän on tosiaan siis vielä ihan toukokuun loppu. Ja mä satuin näkemään TikTokissa, kun joku oli laittanut semmosen videon, että hei, nyt on vikat hetket mennä kerää näitä. Ja kun tänä vuonna jotenkin kesä tuli niin myöhään ja talvi kesti niin pitkään, niin mä ajattelin, että joo, että onhan tässä ihan hyviä aikaa niinku vielä. Mutta nyt tosiaan ollaan täällä. Joo, ja sit mä yritän vielä kerää tämmöisistä niinku vanhoista puista. Tosiaan tääkin on tällainen todella vanha, mikä tää nyt on? Villiveikkaus, joku 40 vuotta vanha puu, 50 vuotta vanha puu. Niin. Tästä näin ja sit sieltä täältä tonne päin mennään ja tuskin mä nyt hirveän pitkää lenkkiä jos tarvii tehdä. Tää on ihan kiva vaan tälleen viettää aikaa. Ja tosiaan mulla on siis ihan tällaiset hanskat. Nää on siis, mä oon ostanut nää joskus purjehdukseen Motonetista. Nää on siis ihan jotkut motocross tai jotkut tämmöiset hanskat. Niin nää pistelee aika paljon sormiin. Niin hyvä olla tommoset kintaat. No niin, melkein sangollinen alkaisi olla kerätty. Täällä oli tosi kylmä siis. Katoin tosta Ilmatieteen laitoksen sivuilta, että 13 astetta olisi ollut nyt toi lämpötila. Mutta ihan hyvä, kun tos hihat heilu, niin tuli tätä tavaraa. Odota hetki. Eeva. Tule takas. Se oli toi metsästäjä Siima. Menetkö Myltsi käymään juomassa tossa? Myltsi, tuolta. Käy juomassa. Ota vettä sieltä. Aha. No niin, lähetään. Tule. Hyvä, kun toinen on ollut tossa hetken kiinni, niin heti ihan into piukeena. Myltsi, tule. Meneeköhän se tonne? Ei varmaan, toivottavasti se ei kaadu. Pitää varmaan laittaa tuohon. Noin. Nyt se pysyy paremmin. Oho, nyt se on tippunut 10 tuo lämpötila siitä 13. Tää on kyllä aika viileä. Okei, katsotaan nyt sit paljon näistä lopulta tuli. Löysin 4 kippoa tuolta vielä. Nämä on mun kaikki kipot, mitä nyt on tallessa. Ainakin seuraavaa mettäretkeä varten pitää sitten lähteä hakemaan lisää kippoja. Toki mä oon ajatellut, että sienet ja noin, jos ne sit kuivais, niin ne vois laittaa paperikasseihin tai semmoisiin pieniin paperipusseihin. Joo, mutta tästä tuli nyt sit niinku, hetkonen, onks tossa niinku 16 kippoa 4 kertaa 4, niin 16 viikon nää. Eli sit vielä pari reissua. Niin, mutta 5/5 ötökkä sieltä pois. Sitten nämä loput, mitä on tippunut tähän pöydälle, niin näistä mä ajattelin keittää nyt sitten teet. Niin, hyvä. Ihan hyvä reissu.